lyrical miracle. I'm a lyrical miracle spiritual individual. Sexual intellectual. I'm a sexual intellectual. Mind your business, bisexual. I'm all about that one. Gender. She's a bitch on the floor. Better shell up after a performance like that. Oho. Mitä sanoit? JP, mitä sä sanoit? Joku. Sano se uudestaan vielä nyt. Joku runkkua ei täällä vaan vittu kuvaa saa. Tää ei oikeesti päällä. Mä en kuvaa. Fuck yeah. Fuck! Saddam Hussein. Yeah. Hear me out. Suck my... It's on me. The no! Things and life tiedätkö, are for free. Joo, mitä mä näin jota? Tiedätkö, mitä nyt tapahtuu? Mä en mitään. You haven't seen shit. Tää tehdään nyt biisiä mulle, jonka nimi on Sexy Beast. Kuuntele. Japi on mun producer. Mitäs, menisikö tähän se? C, B, Shady. Why ain't no lady? C. Mitä kaatti, niin saa kylmää. Mitäs vedet? Nyt. Hell yeah. I'm a sexy beast. I got yeast. In my pants, if it was a vagina, I'd be... But I'm France. Not appreciated. Not appreciated. Don't. Franz, what are they talking about? I don't know. MacDiver. Even BS MacDiver. Oliko sä ajat ihan kipeä keikka? Ihan pitun kipeä. Ihan sairaan. Äijä oli ihan rikki, kun se keikka oli niin sikki. Katon nyt sua. Katon nyt sua. Blast your ass, yeah! Check it! Mä keksin.